That's it, pull it out. Yay, you worked it out. It brings me joy to know that. Okay. I'm awesome. Moi, kiva taas nähdä. Mä oon vähän miettinyt kaikenlaista lähiaikoina. Välillä on ollut vaikea vähän niin kuin tunnistaa, mitkä on oikein omat ajatukset ja mitä. Mutta sitten toisaalta mä kyllä koen niin, että ei mitkään ajatukset ole minua. Tai silleen minä en olekään mun ajatus. Mitkä edes on niin kuin mun, tai mitkä on mun kannalta hyödyllisiä ajatuksia. Niin se on niin kuin vähän silleen mietityttänyt nyt lähiaikoina. Tuntuu, että on paljon monella sanottavaa ja itsekin välillä niin kuin kritisoi vähän niin kuin jotain. Ohi mennä jotain asiaa ehkä. Tai että kokee jonkun asian rankkana. Ja sitten niin kuin, vähän niin kuin melkein vahingossa silleen liikaa keskittyy sitten kuitenkin siihen. Että nyt on kokenut tosi hyväksi tänne lepäilee ja jättää aikaa itsensä kanssa ja niiden aktiviteettiin ja asioiden parissa ja ihmistenkin, ketkä tukee sitä omaa hyvinvointia. Olen tosiaan tuossa kurssilla, viestintäkurssilla. Olen paljon oppinut siellä uutta ja ympäri Suomea sieltä on porukkaa. Mutta koitan olla sillä ihan oma itteni siinä ja niin kuin osallistuu, mutta en kuitenkaan sillä liian niin kuin väkisin tai mitään sellaista. Ulos tekisi mieli mennä. Kai mä menen tuon kurssipäivän jälkeen. Alkaa aamupala ja jatkuu kurssipäivä kohta. Mitä sä tykkäät tehdä, jos haluat jakaa tai miettiä itsekseen? Mitä sä tykkäät tehdä ihan vaan itse suuaksi? Mistä asioista sulle tulee sellainen omanlainen fiilis?